Vähän. Olisiko se parempi, jos se olisi vähän hitaampi? Pyhä henki on aika siisti juttu. Koita saada seurakuntaan ystävä tai tuttu. Jeesus teitä rakastaa. Jumala teidät armahtaa. Seurakunta järkkää kaikkea kivaa. Älä siis Jeesusta ivaa. Kädet ristiin, luo katseessa alas. Kyllä seurakunta on paras. Niinkö? Ei kai. Kyllä vaan lapsukaiset. Rakastakaa toisianne niin kuin Jeesus teitä. Älä siis siskoasi pihakaivon heitä. Raamatun lukeminen kannattaa. Niin voit tutustua Jumalaan. Jumalan opit tuntemaan. Hän on sut tuntenut ainiaan. Hän on sua vahtinut vauvasta asti. Kantanut raskaimmat lastit. Kädet ristiin, luo katsees alas. Kyllä seurakunta on paras. Niinkö? Ei kai. Kyllä vaan lapsukaiset. Tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Tää oikeesti sun joku oma juttu. Siis on. Sulla on lahja siellä ihan varmasti. Siis ei mun vaan mun ja tyyppien. Siis toi on oikeesti hyvä. Niin onkin. Hyvä. Siis mähän on ihan vakavasti otettava tätä suomi-räppiä. Vedit paremmin kuin Cheekki, oikeesti. Todellakin. Tosin siihen ei paljon vaadita. Ja tuli Mutta sanoin, että tää on hyvä. Niin on. Minkään se sopii vielä. Jippikai ei. Whatever. Heitä ciao, moikka ja. I've got no time, I'm so busy. Sä olet Ja se vielä.